Romuutan kuuma linja. Moro romumies. Nyt on kuule pukki kauheassa pulassa. Ja mikä se pukilla hätänä? Täällä semmosia laajatoiveita, että tarvii paljon rahaa. No älä sinä ota paineita ja hättäile. Kyllä me näistä yhdessä selvitään. Joo. No, pajassa on ollut nyt paljon tuotantoa ja sieltä on kyllä jäänyt kaikenlaista romua. Mä kattelin tosta kotihinnastosta, että aika hyvät hinnat on niinku kuparilla ja muilla. Miten mä niistä voisin saada parhaimman hinnan? Tuuppa tänne niin lajitellaan ja saa parhaan hinnan niistä. Joo. Minä tuun sinne, niin katsotaan yhdessä. Oi, Emeli Hämeenlinnasta tarvii jotain Minecraft-juttuja ja saisko näistä ainakin 50? No katsotaan pukki mitä niistä löytyy. No katsotaan. Heitäpä tuohon ja... Oi! Mitä se pukin kassi kätkeekään sisällä? Täällä on vaikka ja mitä. Näistä pukin metalleistahan tuli. Siitä kuparista tuli noin 35 euroa. Kaapelista 12 euroa. Ja messikikasa yli 50. Niistähän tulee yhteensä 98 euroa. Näistähän saa vielä Maijalle Lahteen vielä hankittua robottikoirakin. Nyt on joulu pelastettu.